Kiitos. Hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani ja tervetuloa tähän mielenkiintoiseen aamuun mukaan. Olemme siis kokoontuneet tänään tänne Luonnonvarakeskuksen uuden vastakäynnistyvän hankkeen myötä, millä on nyt ajatuksena sitten saada meidän elintarvikevienti entistä tehokkaammin tuonne maailman markkinoille. Kuten tuossa tuli tehtyä mainittu, Hämeen ELY-keskus rahoittaa tätä nyt käynnistyvää hanketta Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelmasta. Ja kaikki Suomen 15 ELY-keskusta on ollut edustettuja tässä valintaryhmässä, kun näitä rahoitettavia hankkeita on käynyt lävitse. Ja valintaryhmä on erityisesti nostanut tässä hankkeessa hyväksi asiaan sen, että tässä on erittäin laaja valtakunnallinen yhteistyöverkosto jo olemassa siinä vaiheessa, kun hanketta ollaan käynnistämässä. Ja uskommekin, että tämä tulee auttamaan suomalaisia maa- ja elintarvikealan pk-yrityksiä edistämään omaa kansainvälistymistään ja pieniä edellytyksiä tehokkaasti. Kuten me kaikki varmasti ollaan tässä havaittu, niin menneiden muutamina vuosina Suomen vientiteollisuudella ei ole välttämättä mennyt aina niin hyvin, ja varsinkin elintarviketeollisuudella on ollut haasteita, erityisesti Venäjän tilanteen vuoksi. Mutta ainakin itse henkilökohtaisesti olen nyt näkevinä niin selvästi valoisampia merkkejä lähitulevaisuudessa. Työssäni yritysten messuavustusten valtakunnallisena tuotepäällikkönä olen saanut hyvin rohkea seurata eri toimialojen yhteisiä vientiponnisteluja. Ja olen ilolla pistänyt merkille erityisesti elintarvikealan pk-yritysten rohkeuden lähteä yhdessä etsimään uusia vientimarkkinoita muun muassa Aasiasta, esimerkiksi Finpron Food from Finland kasvuohjelman myötä, josta kuulemme myös tänään hieman lisää. Nyt käynnistyvä uusi hanke tuleekin varmasti tiivisti tekemään yhteistyötä jo käynnissä olevien kehittämisohjelmien kanssa. Ja hankkeessa koottava arktisuuskonsepti tulee varmasti tuomaan merkittävää lisäarvoa mukana oleville suomalaisyrityksille. Globaali kilpailu on kiristänyt kilpailutilannetta niin kotimarkkinoilla kuin vientimarkkinoillakin. Ja uskonkin, että brändääminen on yksi tapa myös pk-yritykselle erottautua kiristyvässä kilpailutilanteessa. Me Team Finland brändin alta löytyvät julkiset toimijat olemme teidän yritystenne kansainvälistymisen tukena myös tämän hankkeen ulkopuolella, ja rohkaisenkin teitä kaikkia ottamaan meidän verkostomme yhteyttä avoinna olevien kysymysten puitteissa. Toivon tämän teidän esimerkkinä nyt innoittavan mahdollisimman laajasti myös muiden toimialojen suomalaisia yrityksiä tiivistämään yhteistyötä entisestään kansainvälisillä markkinoilla. Ja toivon teille kaikille paitsi oikein inspiroivaa aamupäivää, niin ennen kaikkea menestystä nyt sitten siellä uusilla kohdemarkkinoilla ja tässä uudessa hienossa hankkeessa.